kokemuksiaan ja aivan hirveät kokemuksia byrokratian rattaissa. Täytyy sanoa, että mä istuin Rovaniemellä ihan monttu auki, kun mä kuuntelin ihmiset kertoa, että asiat on ollut niin 2-3 vuotta jossain ja pienen lasiluukun kautta asioimme isänmaan kautta kanssa, että saako tässä maassa oikeutta ja voiko presidentti vaikuttaa siihen, että tämä on kuitenkin meidän maa, niin täällä kaikki viranomaiset palvelisivat asiallisesti ja saisi kunnon vastauksia ja tällaisia. Ja tämä on mun mielestä semmoista dialogia, mitä myös tavallaan presidentinvaaliyhteys voi hyvin käydä, että mikä on se tunnelma, miten meidän julkinen palvelu toimii, miten ihmiset kokee Suomen omakseen ja kokee, että veronmaksajina saa niitä palveluja, mitä vaan kuuluu, niin näitä tulee paljon. Ja ehkä sitten se pieni message on usein se, että hei, että me tiedetään, että ei presidentti näistä päätä, mutta me halutaan presidentti, joka tietää, että Suomessa on myös tällaista, että mulle on tapahtunut myös tällainen asia ja muuta. Että tämä on niin iso kysymys.